Haiseeko kotonasi oudolta? Mikäli kotonasi on ilmalämpöpumppu, saattaa syy löytyä siitä. Puhdistamattoman ilmalämpöpumpun toimintateho heikkenee ja sen energiataloudellinen hyöty vähenee. Tällöin pumppu saattaa myös alkaa haista. Ennen kuin puhdistat pumpun, tutustu sen käyttöohjeeseen. Sammuta pumppu, imuroi pumpun sisäyksikön suodattimet ohjeen mukaisesti ja pese tarvittaessa. Pidä huolta siitä, että myös ulkoyksikkö pysyy vapaana lehdistä ja roskista. Näin takaat sen, että pumppu toimii virheettömästi. Vikatilanteissa ota yhteyttä ammattilaiseen.